Vain yksi viesti ja itken silmät päästäni 1000 kertaa päivässä. Kuulin aamuyön varhaisina tunteina paniikkikohtauksesta toiseen ja kuisken lainauksia, kuin ne olisivat Raamatun tekstejä. Hiljaisuusta kertoo minun kiinni, katkeilevan hiljainen pohjansorin kevään lämmöstä sulavan lumen ja jään seassa. En kuule kenenkään sanoja. Laskettavien kukkien määrä lisääntyy huomaamattani. Kuusen oksen tuoma suoja ja turva on ainoa, mitä minulla on tukena. Joku koskettaa kättä, toinen ortii sahlaukseen. Minä en käännä katsetta haurissa ja kukkamäreistä. Mitä valtavaa tuhlausta, et sinä olet tätä ansainnut. Sillä sinä tiedät, mitä olet tehnyt.